Okei, Borit. Halloween tuli tänne Realmiin, niin tässä on näitä kakkui. Tässä on tää eka tossa pormestarin vieressä. Sitten me käppäiletään, täällä on toinen. Sitten tuolla sirkuksessa on toinen auto. Joo, mä en oikein osaa tätä, mitä tässä pitäisi puhua. Eikä mä nyt osaa mitään musiikkia laittaa. 4. Sitten mennään ton labyrinttiin. Mä vaan kuvaan tän, kun mun pitää puhua jotain johonkin. Niinku, kun mä oon niinku huono puhuu. Niistä mennään tänne. Täällä on 5. Sitten me mennään tänne. Sitten tässä on 6. Tässä. Sitten tuolla puussa on 7. Minkä tästä saa? Tässä on joku partikkeli vissiin. Trial. Okei. Niin täällä auton sisällä on sitten tää 8. Ja sitten täällä on 9. Ja sitten tää kannattaa katsoa vähän nopeammin, kun mä oon aika huono puhua. Niin, täällä on 10. Sitten, mites mä otan tää pois? Tälleen. Se on tossa puun takana vaan. Tässä ei ollut enää mitään. Ei. 12 on. Joo, se on tuolla penkin takana. Kai. Ja sitten tossa auton. Mikä toi on? Toimii valottaa käden ehkä niinku joku gangsteri. Oliko se 13? Joo. 14 on. Sitten tuolla kahvilas on. Tää näyttää vähän siltä Star Wars Complete Saga siltä niinku, mikä toi on se hubi. Tai siitä 1. Eikö siinä 1. ollut tää? Joo, 2. Okei, tässä on 16. Sitten tossa on 1, mut mä nyt teen tästä tätä ruuttia, kun mä niinku olin laittanut tää tällä ja mä en niinku jaksanut vaihtaa niitä. Tää on täällä jossain ihan keskellä mitään. Ja täällä on 17. Sitten kävellään tänne. Tässä ei oo mitään. Nää talot on tyhmiä, missä ei oo niinku mitään. Tai no niinku onhan ne kiva katsella. Sitten tossa on 18. Sitten tossa on oven vasemmalla puolella 9. Tai no oikealla. Kumpi puoli toi nyt on? Jos ovel voi Eiks mä oo record? Eiks tää oo record? Oh my god. Okei. No ihan sama, mä puhun kuitenkin. Tässä on 20. Sitten paataan tää. Eli sit käppäillään tänne. 21. Sitten tarvii enää mitä? 4. Joo, niitä oli 25. Sitten tässä on 22. Se on täällä. Toi on vähän pelottava kyllä. Niin tossa on toi. Ja se tarina oli muuten aika pelottava, mutta se oli ihan kiva vissiin. 23 ollaan tässä. Ota 1. No niin. Mä olin sanomassa vitsi, mutta sit se olisi ollut niinku huono kai. Ja sitten tää oli aika vaikea kai. 24 on täällä. Täällä kiven takana. Täällä on tätä ruohoa.
Ja sitten T25 nyt on tossa aika selkeä. Se olisi vain olla vaikka eka, mut joo, vaikka jee, moikka, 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 moikka.